Holmäki vihreä paitaa vastaan ja loppujen lopuksi voiton vie Josimov, joka siinä vetää sitten ihan tyrkeästi vielä kumoon. Kinnunen keskitys, nyt tulee päivän ensimmäinen osuma, se tulee! Kinnunen antaa pallon keskelle ja näin Henrik Helmke iskee neljännenä maalin tällä kaudella, siihen saa Antti Marttinen ja kättää väliin, mutta se menee silti vastuuttomasti verkkoon. Kotijoukkue KPV siirtyy 1-0 johtoon. Maalin tekijä numero 10, Henrik Helmke. Tässä näin Kinnusen syöttö keskelle. Siitä lähtee se, no mielenkiintoinen siis Marttinen. Sen saa jo torjuttua sen, mutta se pomppaa sitten torjun jälkeen. Hän omasta päästään taitaa kimmota. Erittäin epäonninen tilanne kyllä Interin kannalta ja Aati Marttisen kannalta. Katsotaanpa vielä, näkyykö se tästä paremmin. Sieltä tosiaan Kinnusen syöttö, Helmken laukaus. Ja vasemmalla kädellä torjuu Aati Marttinen ja oikealla lyö sisään. Ja tätä ei varmaan monikaan yllätyksenä pidä, että pallo astelee. Veikkausliigalegenda Mika Ojala. Ojalan ajakulma lähtee, tulee hyvin keskelle. Vihreä parit pääsee, no niin, siitä tulee sitten laukaus! Sieltä tulee Aleksi Paanasen laukaus ja jostain se pomppii sitten sisään. Inter on tasoittanut aivan yliajalla tämän ottelun 1-1. Paananen saa hyvin pallon siihen 16 ulkopuolelle, josta hän lähtee laukomaan. Ja jostain menee sisään, en nähnyt mistä se kimposi sisään, mutta Aleksi Paananen tasoittaa ottelun 1-1. Taas kerran kulmapotkun jälkeen. Ja se Inter tasoittaa 1-1. Maalintekijänä. Siinä on jolla kulma, katsotaanpa tämä. Aleksi Paananen. Taitaa ottaa siinä. Taitaa KPV:n pelaajien jalasta mennä sisään. Oliko Koskimaa, jonka kautta se sitten pomppasi? Tästä ehkä näemme sen parhaiten. Kyllä se taitaa Koskimaan kautta mennä ja vaihtaa sen verran suuntaa, että Teppo Marttisen Interin peliryhmitelmässä tekee sitä, mitä onko kauden tehnyt. Eli tippuu tuohon kymppipaikalle kesikentälle, kun vastustaja lähtee hyökkäämään. Tekee paljon tärkeää työtä Interin puolesta. Nyt aukeaa sitten Palville tilaa laidalla. Palvi tulee. Palvi syöttö tulee sinne etualueelle. Meneekö sisään? Kyllä se menee! Kyllä se menee loppujen lopuksi sisään jonkun taas pompun kautta. Oliko se Filip Valencic, joka iskee kauden 8. osumansa aivan kuin salama kirkkaalta taivaalta. Kyllä se on Filip Valencic, joka sen pääsee. Sitten tässä tulee tämä Palvin hyvä nousu laidan puolelta. Tuota en nähnyt, että mistä se sitten loppujen lopuksi meni. Tässä tulee syöttö. Marttinen torjuu ja kyllä sen tökkää siitä hyvin läheltä maaliviivaa sisään. Filip Valencic, näin. Siinä ei Marttinen saa tuota palloa haltuun ja näin ollen siinä on helppo paikka sitten maalipörssään johtavalle Filip Valencicille tehdä kauden 8. osuma ja Inter siirtyy Kokkolassa. Juoksupalla nyt sitten lukee Josimov tämän täysin väärin. Furuholm on lähes 2-0 siinä. Ja nyt tulee syöttö Valencicille Furuholmilta ja Valencic juoksee tuohon ja laittaa. Voisi jopa sanoa, että puttaa sen aivan tyhjään nuottaan. Siinä Furuholm pelaa loistavasti tämän tilanteen. Ei se tule Josimovilta arvio virhe. Tuossa arviointivirhe ihan selkeä. Siitä pallo Furuholmille, joka syöttää sen takajuoksevalle Filip Valencicille. Ja näin Filip Valencicin maalivaara kasvaa 9 maaliin. Tässä se tulee. Näin. Josimovilta selkeä peliluku-virhe siinä. Pallo pomppaa vähän huonosti Furuholmaa. Ja näin. Valencicilla helppo työ. Ei se. Tuo mies ei se noista erehdy. Sillä on nyt 2 paikkaa Valencicilla ollut tässä toisella puoliajalla. Ja